No niin, sit kun tuntuu sillä, niin ei kun vaan radalla. Hiu. No huhu. Ja kuolemaan Vasara, aika tyylipuutos. Kyllä, käsi sovettu. Kaikki menee, antakas apua vielä. Kannustikaa kaveria. No ai. Heti kun oli yleisö paini. Vielä on hyviä aikaa. Minne? Ai siellä, no niin. En nähnyt onnistuksen. Yes. Vielä vikatemppu. Tuleeko? Tulee. No niin, ja sitten kättä yhteen. Mun täytyy sanoa ihan suoraan. Yes. En tiedä mitä tapahtuu. Yes. Kiitos. Taas vähän tämmönen. Men det är bra. Ei